Mä tienasin 1 000. Verokarhu tulee sieltä silleen, että et hän tienannut. Tyyli 5 1 000. Sä tienasit 600. Mistä sä 1 000 repäsit? Nyt mä ajattelin, mitä... Kaivaa kuvet paikan, ne on meitsi. Mikä tää juttu on? Niinku, kun sä olet mulle 400 €. Ei, kun verokarhu sanoo, että ei kun me tarvitaan 400 €. Niin. Että sä pitää 600 sit tonnista. Ja sit mä ajattelin, niinku, että mihin se menee? Se verokarhu vastaa, että niinku, joo, että ei mitään, tiiäks. Niinku, että niitä rahoja, niinku, ne on tarkoitus käyttää niinku sun hyväksi tai yhteiskunnan hyväksi, niinku, että tämä hyvinvointivaltio pyörii. Joo. Sitten mä ajattelin, että niin, että mä pääsen niinku ajois lääkäriin. Sitten se, ei sit sitä meinaa. Sitten mä olin niinku, että vittu, justhan niinhän se sanois. Mut sit se verokarhu on silleen, ei, siis siihen se on tarkoitettu rahat. Ei se tarkoita sitä, että me käytettäis se siihen. Jotenkin vittu hyvin puettu juttu. Sit mä olin niinku, ei tää nyt on vittu reilua. Että niinku mä teen teille rahaa tässä näin ja te ette käytä sitä mun hyväksi. Niin. Ja sit se verokarhu on vaan silleen, että mitä meillä on vaan tämmönen niinku... Meillä on paikka tehdä tälleen, niin miksei me tehtäis vitun pelle? Et on sullakin... Sano vitun pelle vielä perään, aina. Joo. Vitun pelle. Vitun pelle. Vitun pelle. Vitun pelle. Mä joka päivä töitä teen, joka ainoa aamu 7 meen. Sen kaiken teen mä siksi vain, koska kulta sä jaksat olla mun oma nainen. Vitun pelle. Ajat oli huonot, kun mä olin nuori. Mietin, eihän tässä auta. Lukuhommat riitti, vilu sekä nälkä, fiksummankin haaveet hautaa. Kun me mentiin yhteen, olin aikamies, monet kovat koulut käynyt. Olit vielä nuori, pikkukullan nuppu, minä monenlaista nähnyt. Mä joka päivä töitä teen, joka ainoa aamu 7 meen. Vitun pelle.